Nyt esitellään EP-Everin sinialtoinverttereitä, jotka on IP-plus-sarjasta, 2000-wattinen ja 1500-wattinen. Ja koska nämä on niin samankaltaisia laitteita, niin samalla videolla nämä esitellään molemmat. Suurimmat erot näissä on tehon lisäksi mitta, eli tämä 1500-wattinen on joku 4 senttiä lyhyempi. Ja toinen ero näissä on sitten akkujohtojen liitännät. 1500-wattisessa on M6-ruuvi ja sitten tässä 2000-wattisessa on M10-ruuvit. Oikeastaan siinä on ne suurimmat erot näissä. No sitten katsotaan vähän, että mitä nämä ovat syöneet. Eli siellä on kaksi normaalia pistorasiaa, mistä saadaan sähköä ulos. Sitten on virtakytkin ja tuolla on vihreä liitin, mihin saa toisen virtakytkimen kiinni. Eli voidaan vaikka matkailuautossa laittaa sisälle hyvälle paikalle toinen kytkin, mistä saadaan laite päälle ja pois. Sitten siellä on USB-latausportti, mistä saadaan matkapuhelinta tai muuta laitetta ladattua maksimissaan 1 amperin virralla. Ja sitten täällä on kaukosäätimen liitäntä. Tässä on 2-3 erilaista kaukosäätöratkaisua saatavilla. No sitten tuossa päällä on näyttö, mistä nähdään laitteen parametreja, jännitettä, tehoa ynnä muuta. Ja siitä saadaan myös asetuksia muutettua. Eli vaikka se, että jos akun jännite laskee liian alas, niin missä vaiheessa sitten laite päättää toimintansa. No sitten toisessa päässä on nämä akkuliitännät ja kaksi jäähdytyspuhallinta, jotka tarvittaessa käynnistyy, jos laitteen lämpötila nousee liian korkeaksi. No sitten voitaisiin vähän katsoa tätä näyttöä ja noita painikkeita. Ja täällähän on myöskin merkkivalot. Powerissa palaa sininen valo, koska siellä on virrat päällä. Ja sitten jos tulee joku virhetila, niin toi fault-merkkivalo alkaa palaa tai vilkkua siellä vähän virheestä riippuen. No täällähän näkyy ensinnäkin akun jännite näkyy tossa ja sitten saadaan vaihdettua tosta ton AC-piirin jännitteeseen 230 volttia vähän päälle on siellä nyt. Sitten se on toi kuormituksen amperimäärä on tossa ja sitten kuormituksen teho watteina. Siellä ei ole nyt mitään, se on 0. Sitten on hertsi, eli taajuus tuossa AC-syötössä. Ja sitten tullaan takaisin tuohon akkujännitteeseen. Tuolla lukee nyt on, eli tarkoittaa sitä, että siellä on pistorasioissa sähkö. Jos ne halutaan pois, niin painetaan tuosta pitkään, niin saadaan se off-asentoon ja silloin pistorasioihin ei tule sähköä. Laitetaan se takaisin on-asentoon. Sitten on asetukset. Päästään tuosta painamalla pitkään, niin päästään asetustilaan. Tuossa on tuo jännite, mikä saa olla tuossa 230. Samoin hertsit pitää olla tuossa 50, niin on se normaali taajuus siellä. Tässä on tuon näytön taustavalon viive, eli kuinka pitkään se palaa siellä. Ja sitten on toi alijännitekatkaisu, on nyt näköjään 10,8 volttia. Ja se paluujännite on 12,5 volttia, eli laite käynnistyy sitten uudestaan, kun jännite on noussut tuohon arvoon. Sitten on ylijännite, ja tässä on se paluujännite, ja sitten tässä on katkaisujännite on 16 volttia. Sitten on toi virransäästötoiminto on nyt pois päältä. Ja tässä on siihen asetuksia, eli milloin siirrytään virransäästötilaan ja milloin poistutaan siitä. Ja sitten tässä on tuon kaukosäätimen taajuus tai toi yhteysnopeus. Se saa olla tuossa samassa jatkuvasti. Siinä oli ne asetukset ja asetuksista pääsee pois, kun painetaan molempia näppäimiä yhtä aikaa. No sitten tuossa oli puhetta virransäästötilasta ja sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että kun tämmöinen inverteri, silloin kun se on valmiustilassa, eli tuolla pistorasiossa on sähkö, mutta ei ole mitään kulutusta, niin silloinkin se inverteri käyttää noin 1 amperin tuolta akusta virtaa ja sitä kulutusta saa pienennettyä tuolla virransäästötilalla. Eli se on laite silloin käytännössä lepotilassa ja se 5 sekunnin välein käy haistelemassa, että onko siellä kulutusta tuolla pistorasioissa. Ja jos on, niin silloin se käynnistää sen laitteen.
Ja tässä on meillä nyt vedenkeiti, millä me voidaan kokeilla tätä toimintoa. Eli nyt se on laite lepotilassa ja kun laitetaan vedenkeitin tuolta päälle, niin se lähti inverteri heti oikeastaan käyntiin ja vedenkeitin lähtee toimintaan. Noin. Ja sitten kun me otetaan vedenkeittimestä virrat pois, niin taas lähes välittömästi niin laite siirtyy sitten lepotilaan. No sitten voitaisiin vielä käytännössä testata vähän lisää, että miten se kestää kuormaa tuommoinen laite. Tässä meillä on 2000-wattinen inverteri ja se 2000 wattia on se jatkuva teho, mitä se pystyy tuottamaan niin kauan kuin akussa vaan riittää virtaa. Mutta sitten sehän pystyy 5 sekunnin ajan tuplaamaan sen tehon, eli 4000 wattia saadaan hetkellisesti sieltä ja esimerkiksi 3000 wattia, niin pitäisi 30 sekuntia sieltä tulla. Ja nehän on ihan hyviä toimintoja silloin, kun esimerkiksi jotain sähkömoottoria käynnistetään, joka käynnistysvaiheessa tarvitsee suuremman tehon, niin se ehtii siinä 5 sekunnissa vaikka käynnistyä ja sitten se tarvittu teho laskee sinne alle 2000 wattiin yleensä. Mut meillä on tuossa tuo vedenkeitin nyt ensinnäkin kytkettynä. Sen tyyppikilvessä lukee 2200 wattia ottotehoksi ja laitetaan se päälle, niin se pitäisi lähteä ihan normaalisti toimintaan. Ja katsotaan täältä, että se ottaa nyt 2050 wattia suurin piirtein. Sitten meillä on tuo imuri tuossa, niin laitetaan sekin vielä siihen päälle. Tehon tarve nousi nyt 2400 wattia suunnilleen ja voidaan laittaa sitä vähän isommalle. Nyt siellä on tehon tarve luokkaa 2700 wattia. Ja nyt pitäisi vajaan minuutin tuossa pyöriä. On itse asiassa vedenkeiti sammu nyt ja imuri ottaa sen reilut 1100 wattia sieltä. Tämä nyt osoitti sen, että se kestää hyvin ainakin sen 2000 wattia ja reilusti päällekin ottaa sieltä tehoa, että se ei ole mikään ongelma. Toki se aina kannattaa katsoa noista laitteista, että mikä siellä on tehon tarve ja sen mukaan sitten käyttää niitä yksi kerrallaan, jos on jotain isompia laitteita, vedenkeittimiä ja mikroaaltouuneja, niin kannattaa käyttää ainoastaan yksi laite kerrallaan.